huomenta. Vaan tältä keskitysleiriltä. Samaa menoa jatkuu niinkö aikaisemminkin. Alkaa tuota kapulot pikkuhiljaa vähenemään tuolta suolta. Ei moni jota kuormia enää oo siinä jäljellä, niin ei varmaan minä ollut huomenna saavia. Meneekö lailla kaikki pois? Aamulla kävin jo viemässä tuonne kuusitukkeja tuonne tien varten, minne ei tuota tonni lappuja tuu painorajoituksia. Saavi niitä kuitenkin sitten kelirikon aikaa. Katsotaanko joku pätkä ja lentis. Niin tuota kelirikon aikaa ne kuitenkin saavi sieltä liikenteeseen ne kuuset. Niin. Nyt tosta havukormaa tuolta juontolanssi. Tää ne puottaa mukaan. Eikö se ole mukaan tehty yli aina, että se pitää puolilleen porukka. No hänen polttaa se tietenkin tuota pinonteon arviointia, kun puoliksi porukkaa auto vähän reilukin ehkä. Okei, minne ne sitten sopii. Ei siinä mikään se nykyvehkeellä on. Minä en nyt nämä nykyvehkeet nyt niin hirveästi ole tässä minun aikana sillä on muuttunut, että tuota, ne on nämä sähköohjatut koneet tullut ja säätetilavuuspumput ja ilmajousivehkeet yleisesti, että on se työmukavuus sillä niin noussut aika paljon. Ei tämmöstä juontohommaa, niin en ikikuuna päivänä tekisi jollain. Yhden piirin vehkeillä ja vielä jos mekaaninen 2-kilometriä sattuu olemaan. Kenenkään terveys kestä semmoista. Nyt ei tällä viikolla ole jo. Keskiviikko on, niin eiköhän näitä tuu niin lastaukset ja purut, niin mitä tuota äkkiä? 8 kurmaa maanantaina, eilettään 5. Tänään jo 3, eli sehän 13. 16. Eli 32 kuorman käsittelyä ja tälle viikolle, vaikka eikö keskiviikko. Niin. Tuntuu niinkä ei jos tuota mitään tehnyt. No joo, sehän rupesi tuota tirruttamaan öljyä jostain tuolta. Tuolta kun se tulee tuota alalohkolta jostain. Näin että se on tuo käännön putki on vuotanut, vaan kyllä se tuolta tulee tuolta. Tuossa on tuo sähkölaatikko, niin se sähkölaatikon telineen pohjaa meidän valuu tielle. Ei se nyt hirveesti ollut, mutta vähän valuuttanut. Näkis vaan missä se vuo. Tuoltahan se tiputtaa. Olisiko tuolla löyhällä nippa? Miten se on tuolta? Tuvis väärä vivu. Tuosta. Tuosta sen on se hytti. Oh.
Joo, siinähän se tiputtaminen, että näkyykö se tuolla. Tuolla kun minä tuota hyttää nostin. Niin... Minnehän se kuvaat? No siellähän se näkki. Sehän pikkusen niin kiihottu se tiputtaminen. Kun... Hyttää nostan tuosta. No, ei se vittu alkannu tuo porrastosta selvittämään helvetti. Katsomme sitten uudelleen tilannetta, että onko se hallinnassa olle millään lailla. No niin. Nyt on tuota... Tosiaan se... Vikajutska tuolta paikannettu, niin sehän pitää perkele nuo portaat riissua tuosta. Se oli muistaakseni 19. Niin saattaisi olla 17. Onneksi ei tarvitse tuota kokonaan näitä. Selvitellä nämä on sillä vähän niinkö puoli jutulla kiinni tässä. Ehdi pyöriä pikkusen, se yritti pyöriä läpi. Tässä on niinkö tämmöset saranajutskat on tässä. Taimat noinen ei, eikä siinä edes oo. Onko minä laittanut kiinni? No, pitäisikö sen tuosta nousta? Eihän tällä muuta oo. Muuta edes oo. Eiku niin onhan se, että joo. Anteeksi maanlaisuuteni, niin huomenna muutan kaupunki. Tuoltahan ei. Tää minä tein tässä kat loveet ailove juut piti olla tässä. Miten minä tämä viimeksi aukasin? Mitä minä silloin oli särkenä? Eikö tuo aika irti sen näkki tuo? Lähti sinne. Niin tuo hytän tuota Tuon noston letkun vaihan. Silloinhan minä ruuvailin näitä viimeksi. Joo, se oli jäänyt vaan vähän sen tuonne, kun se on rikat tuossa. Ei ole niinku puristuksia tuosta etulajista. Tuostahan se tuli. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että se on vain... Mikäs? Onko se 3-2? 3-2, niin olikohan mulla tässä... Perkelekko ne täällä purkautuu kaikki tuota... Jyrryyttää tuossa tielle. 3-4 oli tuossa ja... Piti mulla 3-2 olla jossain. Minä olen siitä melko saleetti. Olisiko se toisella puolella? Minähän sitä käytin tässä, kun minä vaihan tuonne hissiin yhden letkun. Siihen piti olla tuota. Järeä kalusto tuossa se. Järeä kalusto, kun yllättäen oli tuota puolen tuuman letku meni, niin sitähän piti 3 vartin letku vierestä sitten selvitellä tuota irti, että sen saapi tuota. Mitä tämä niinkö teki? Vittu kun se on tuolla.
Vittu kun se on tuolla. Onko tämä löysä? Ei tämä kyllä löysä. Tää vanha konsa, eihän se kun siinä on toinen letku tuossa ees. Vanha viidakon tekniikka, niin käyttää vähän löysälle. Laitetaan uudestaan kiinni. Se monesti tepsii näissä. Kun se tuli ihan tästä, se tuli hologin ja tuon mutterin juuresta tuosta. Niin se ei voi olla tuota kovin voimalaitostyömaa, minä luulen. Pestä perkele on niin paskanen. Eli se vähän tuntui niinkö se olisi ollut. Ei se ollut ihan niinkö 100% kiinni. Pannaanpa tota pumput hörskyttämään. Vähän jengaa siihen. Nähdään. Alkaako se lirruuttamaan? Se saattaa olla se tuota. Ei se kyllä nyt ainakaan vuottaa turrut. Mikä vuosi? 2023. Kokkeillaan. Mistä meillä oli? Kabinin siirtelyvivulla vaikka. Teillä vähän panna tosiaan painetta nostaa. Ei se nyt voi. Joo. Vanha viidakollakin piti paikkaan. Joo. No, mitä se suhis? No se oli tuota semmonen toivottavasti. Ei oo puuta tässä lähellä, että koputtaisin, mutta tuota. Kerrankin näin. Meinasin jo sanoa aikaisemmin videolla, silloin kun sanoin, että kouraka ei oo ku tommosen 3 kertaa osunut tuota toloppaan koko viikon aikana. Meinasin sanoa, melkein seuraavalla hengenveolla oli sanoa, että tuota. Ei oo yhtään letkua mennyt. No nyt minä sanon sen, niin sehän varmasti alkaa joku. Varmasti alkaa joku helvetin monen. Öljy show. Se on siinä. Se on siinä eikä missään minijän perseessä. Miksi se auki päin puolella? Eli tässä tuota eri lailla nämä systeemit. Mulla oli sillä omassa valo tämä boksi. Tuo boksi oli tässä sivussa, vaan tähän on laitettu tuo esiohjaus. Esiohjauksen tuo filtteri tuo. Senkin minä vaihdoin viime keväänä se tuota vuotta turrut tuolta nipan juuresta. Se oli, minä tein miten se oli kulunut. Eikö mistä se oli? Niin nipan juuresta. Vai tuliko se tuosta itessään tuosta tästä putkilan kaulalta? Niin. Vaihdoin se silloin ennen kuin lähdin sinne etelään ajamaan. Tämähän se on juonitellut talven tämä laatikkoteline tässä.
kun ne nuo letkut, kone pannaan niin kuskin puolelta, kyyttiin, niin ne tähän painaa aina tähän. Nehän se tämmönen, se oli aikaisemmin tämmöstä onnetonta loottua tämä jalka, niin minä tässä koko kuukausi taaksepäin. Niin vahvistin tämän jalan, niin nyt se ei ole niin kuin muuttanut muuttoa, ei millään lailla. Tässä vaan pestää. Ei alkaa olla sen aika vuodesta. Se on ihan tyhjää hommaa pestä. No eihän sitä pitkään aikaa, kun minä olen pessyt. No kärryhän se ei tarvitse kuin huuhella, sehän on tehas maalissa, mutta auton pesi joku kuukausi sitten samalla, silloin kun laitan boksia. Pesin rungot ja nuo hyväksi. Ja enimmät nuo kärrät. Se viime syksynä silloin tuolla Korpilompolossa niin vetivät uutta asfalttia siihen Pajalantielle, niin se oli aivan mustana, oli pikejä tarttu tuohon runkoon, se oli tuo apurunko ihan musta, niin se on vielä, en minä jaksa, mulla on loppu hermot, niin jaksanut, vielä on tätä rypyllä vai, se oli aivan musta täältä asti tuo. Se on vielä täältä melko tumma vai, pitää pestä se nyt kunnolla, kohan tulee oikeat kesäkeliin. Saapipahan ihmismäisen näköiseksi. Yritetty pitää siistinä nämä vehkeet ja kunnossa. Kunnossa ne kyllä ootte, jos jotta tulee, niin ne välittömästi touhutaan kyllä varaosat ja laitetaan että ei pitäisi olla tuo virkavallan kanssa ongelmia sitten, että oma halli on. Niin sehän on jo vakavanlainen laiminlyönti, jos ei kehtä laittaa ja halli on. Minä olen siihen vaiheen, mitähän aikaa se oli. Ihan alakutalavea oli. Niin minähän vaihan taakse kaikki jarrulevyt. Tähän se pitäisi vielä vaihtaa. Se ei ole vielä lähellekään loppu, mutta se herjaa tuon ajotietokoneen huvatta päällysteet kulunut, kun se on. Oliko se 30 vai 20%? Miten se on se heitto, jos on, niin se herjaa niin tuossa levyn paksuudessa. Tälle puolelle laitettiin oli halaki, niin piti laittaa uusi levy, niin se, siinä tuli se ero, niin se heri. Ja hyvinhän tuo jarrutta, ei se puolla eikä mitään. Niin. Jaa, sehän mulla on vielä tämä. Onpa tuo magneettiteline tuon. Remonttitakki oli vielä päällä, olinpa kiivetä tuota. Olinpa kiivetä jakkaraa. Siinä oli tuossa vissiin meidän yhdestä kärrystä tippunut rooskeläppä tuolla linkutuspaikassa. Oli tuolla edellisellä talavitillä. Niin lumivallis. Tulos 7 oikein on. Ei pisaraakaan ole tullut eli. Nää kävin jo yhden nipun jälkeen kahtamassa. Ei ollut silloin vuotanut, eikä on nyttenkään kun kuorma valmis. Eikö se silloin oo? Silloin on remontti onnistunut. Ilikästi tärryttää, kun on tonneilla ajanneet tätä tietä myöten.
Niin. Tielle kääntyminen, ei niin kuin sillä tavoin tiukkaan kääntää, kun on tuossa sisäkurvissa, on vallin sisässä on kivi melkoinen. Pitää sitä varjella, että ei tunnu harmonia siihen. Ja sitten polanne on semmoinen. Mitähän minä sanon, mulla eilen meni yhdellä kurmalla yli ja siitä piti peruttaa vähän takaisin. Tai niin kuin pukkasin vaan auton tiesuuntaisesti. Niin, pian 10 senttiä oli pykällään melkein polanteen reunassa. Nyt se vähän helpottui se aamulla justiinsa, kun olin tulossa tänne mehtään. Sieltä on moto-ajolta, tuli tähän talavitien suulle justiinsa. Sille näytin minä, että aijaa raapasepa muutaman. Ees taas tuosta. Risteyksestä. Vähän tulee pitoa lisää. Ja tämä nyt vähän paremmin kääntyy. Yeah.